Hyvää huomenta kaikille katsojille ja tervetuloa seuraamaan tätä Tunnetaanko perheissä kuvaohjelmien ikärajat -tilaisuutta. Lähetys tulee Helsingistä kansallisesta audiovisuaalisesta instituutista eli KAVista. Minä olen Saara Salomaa ja toimin KAVin apulaisjohtajana sekä mediakasvatus- ja kuvaohjelmayksikön eli MEKUn päällikkönä. Meillä MEKUssa on kaksi tehtävää. Toinen on mediakasvatuksen edistäminen ja toinen on kuvaohjelmalain toteutumisen valvonta. Kuvaohjelmalain tarkoituksena on suojella lapsia sellaiselta audiovisuaaliselta sisällöltä, joka voisi olla haitallista heidän kehitykselle. Käytännössä ihmisten arjessa kuvaohjelmalaki näkyy sillä tavalla, että useimmissa peleissä, televisio-ohjelmissa ja elokuvissa, joita Suomesta lähetetään, pitää olla ikärajat. Jotta ikärajoista olisi kuitenkin hyötyä lastensuojelulle, ne pitäisi tuntea perheissä ja niitä pitäisi myös noudattaa. Kuinka hyvin sitten perheissä ikärajat tunnetaan ja miten ne näkyvät kotien kasvatuskäytännöissä? Tästä asiasta saamme kohta lisätietoa, kun julkaistaan Kulttuuripolitiikan tutkimuskeskus KUPOREn ja KAVin yhteistyössä toteuttama selvitys. Seuraavan tunnin aikana aiheenamme ovat siis ikärajat ja niihin liittyvä kasvatus kotona. Tilaisuus jakautuu kolmeen osaan. Aluksi KUPOREn tutkijat Anna Kanerva ja Ari Kurlin Niiniaho esittelevät meille uutta tutkimusraporttia. Mikäli teillä herää kysymyksiä tutkijoille, voitte esittää niitä siellä striimin kommenttikentässä. Tutkijoiden puheenvuoron jälkeen ääneen pääsee arjen asiantuntija, kun näemme KAVin Tytti Viljasen tekemän kolmen lapsen isän Mikko Alavan haastattelun, jossa Mikko kertoo siitä, miten kuvaohjelmat ja niihin liittyvä kasvatus heidän perheensä arkeen kuuluvat. Lopuksi kanssani ikärajoista ja tutkimuksen herättämistä ajatuksista keskustelevat Suomen Vanhempainliiton toiminnanjohtaja Ulla Siimes sekä KAVin erityisasiantuntija Hanna Happ. Siirrytään sitten pidemmittä puheitta itse selvityksen julkaisuun. Anna ja Ari, olkaa hyvä. Kiitos Saara meidänkin puolestamme. Tosiaan mä olen Anna Kanerva ja tässä mun kollegani Ari Kurliin Niiniaho. Me ollaan tätä selvitystä tutkimusta meillä KUPOREssa tehty nyt viime kevään ja kesän aikana. Meillä oli myös meidän korkeakouluharjoittelija Lilli Pirillä, joka kesällä oli tässä aktiivisesti tässä raportissa mukana. Hän on kolmas tekijä. Mä laitan tuosta ensimmäisen ihan sisältökalvon näkyviin. Eli tässä on nyt nämä perustiedot tästä tutkimuksesta ja tässä tulevassa esityksessä me esitellään tämän julkaisun keskeisten taulukoiden avulla nämä tärkeimmät tulokset. Sitten jos haluatte lukea lisää, niin siellä itse julkaisussa on sitten lisätietoja ja erilaisia vertailuja erilaisten taustamuuttujien kautta, että sieltä voi katsoa lisää. Mutta nämä perustiedot on se, että tässä oli tavoitteena kartoittaa vanhempien tietämystä kuvaohjelmien ikärajoista ja siitä, miten niitä ikärajoja perheissä noudatetaan. Lisäksi nyt oli tavallaan uutena aihealueena vanhempien arviot median käytön vaikutuksista lapsiin ja heidän arkeensa. Se oli yksi osa tätä. Ja kohderyhmä tässä tutkimuksessa muodosti perheet, joissa on alle 18-vuotiaita lapsia, eli 0-17-vuotiaita lapsia. Ja tämä tiedonkeruu toteutettiin internetpaneelikyselynä ja se toteutettiin tuossa vuoden vaihteessa 19-20. Ja tämän tiedonkerun toteutti Innolink Oy. Ja tässä tiedonkerussa vastauksia kertyy yhteensä 1056 kappaletta. Ja edellisen kerran tämmöinen vastaava tutkimus tehtiin vuonna 2013 ja siitä ilmestyi julkaisu seuraavana vuonna, eli 2014. Silloin tämä toteutettiin puhelinhaastattelun, eli pikkasen erilaisin menetelmin, ja myös se kyselylomake oli hieman erilainen sen takia, että maailma oli silloin hieman erilainen. Tässä meidän esityksessä ja raportissa vertaillaan soveltuvissa osin näitä tuloksia siihen vuoden 2013 tuloksiin. Ja nyt myös tässä tänään käytävässä esityksessä meillä jonkun verran on sitten vertailua siihen 2013 tuloksiin. Mutta sitten ihan ensimmäisenä mä käyn tässä nämä tavallaan taustatiedot siitä, että ketä nämä vastaajat oli ja minkälaisista lapsista on kysymys. Ja sitten Ari seuraavaksi sitten kertoo näitä keskeisiä tuloksia ja mä tuun sitten lopussa vielä sitten jatkamaan. Eli tässä nyt nähdään näitä vastaajien taustatietoja. Suurimmalla osalla vastaajista oli peruskouluikäisiä ja 4-6-vuotiaita lapsia. Heitä siis pyydettiin valitsemaan tässä kyselyssä yksi lapsi, jonka näkökulmasta he vastaa. Eli se on edellisellä kerralla vuonna 2013. Tässä oli ehkä vähän enemmän pieniä lapsia kuin nyt,
vastaajissa, mutta toisaalta he silloin ikään kuin vastasivat kaikkien lastensa perusteella, että heitä ei pyydetty silloin valitsemaan yhtä lasta, jota he ajatteli. Tässä oli tosiaan nyt yksi lapsi, jota ajateltiin, ja peruskouluikäisiä ja päiväkotiikäisiä. Ja vastaajat itse oli suurin osa heistä, noin puolet, melkein 28-42-vuotiaat, eli just tavallaan sitä ikäluokkaa, jolla on tämän ikäisiä lapsia. Ja vastaajat oli oikeastaan puolet ja puolet miehiä ja naisia, tosi hyvä sukupuolijakauma tässä, että edellisellä kerralla naisia oli 2/3, että nyt on vähän tasaisempi. Muista taustatiedoista, nyt nämä vastaajat, eli nämä vanhemmat, heistä siis lähes puolella, noin 44%, heillä oli korkeakoulututkinto, joko yliopisto tai ammattikorkeakoulututkinto. He on tällä kertaa hieman korkeammin koulutettuja kuin silloin 2013. Silloin noin puolella oli ammatillinen perustutkinto ja kolmasosalla se korkeakoulututkinto. Mutta me ollaan nyt näitä tuloksia läpikäydessä todettu, että koulutustaustalla ei ole nyt niin merkittävästi ollut vaikutuksia näihin tuloksiin. Ja vastaajat asuu hyvin tasaisesti eri puolilla Suomea, mutta tietysti Länsi-Suomi, Uusimaa, siellä oli eniten vastaajia. Ja tämä alueellinen jakauma näissä vastaajissa myös on hyvin sama kuin silloin vuonna 2013. No sitten tähän tavallaan, mistä niitä kuvaohjelmia katsotaan, eli kysyttiin, että mitä medialaitteita lapsella on kotona käytössä, joko omana tai perheen yhteisenä. On selvää, että lapsilla on tosi monia eri medialaitteita käytössä jo pienestä pitää, mutta silti edelleen televisio on tietysti se kaikkein tärkein. Tässäkin melkein kaikilla on televisio käytössä. Huomattavaa siihen vuoteen 13 on se, että nimenomaan tämä DVD Blu-ray-soittimien määrä on romahtanut. Noin 36% heillä on vähemmän näitä käytössä. Se tietysti näkyy just siinä, että on tullut nämä erilaiset videojakoalustat ja sovelluskaupat ja muut maksulliset palvelut, mistä näitä katsotaan. Älypuhelinten määrä on kasvanut jonkun verran, noin 13%, ja tietokoneiden vastaavasti vähän vähentynyt, noin 15%. Tässä nyt näkyy tämä vähän mediakentän muutos. Sitten mä siirrän tämän kaukosäätimen Arille, ja hän alkaa käydä sit näitä itse tuloksia. Joo, kiitos Anna. Joo, mennään sitten ihan meidän tutkimustuloksiin. Eli vanhemmilta kysyttiin tässä kyselyssä. No ensinnäkin näistä ikärajoista. Ihan ikärajoista, että kuinka hyviä tuntee erilaiset ikärajat. Heille sanottiin etukäteen, että niitä on 5 kappaletta ikärajoja, ja kysyttiin, mitkä heidän käsityksen mukaan ovat nämä 5. Eli heille ei suoraan näitä symboleita esitetty, vaan avoimesti kysyttiin. Ja tuloksena oli, että ne aika hyvin tunnetaan paremmin kuin edelliskerralla 2013 vuonna. Parhaiten tunnettiin toi K18, joka 90% osasi nimetä joko sellaisenaan tai muuten, että saatettiin tulkita, että vain aikuisille. Sitten ikäluokat 7, 12 ja 16 meni tuon 70% 3/4 kohdilla. Harmin vastaus osivat mainita sallittu ikäraja. Se oli hyvin samanlainen kuin viimeksi, että se on ehkä sen tyyppinen, että sitä ei välttämättä mielletä niin, että se olisi yksi ikärajoista. Ja ehkä se on yleisluontoisena huomiona, että parhaiten tunnettiin ne ikärajat, mitkä oli lähinnä sitä oman lapsen ikää. Että sitten jos lapsi oli pieni, niin välttämättä niitä vanhempia ja ylempiä ikärajoja tunnettiin ihan yhtä hyviä vastaavasti. No, tässä ihan nopeasti vertailu vielä sinne edelliskertaan. Eli tämä salittu kaikenikäisille ikäraja, niin täsmälleen samassa ja muissa oli 20% suurin piirtein useampi tunsi. No, vastaavat huomiot veljen kohdalta sitten. Eli näissä on ehkä se ero vielä, että kuvaohjelmista kysyttiin ensin, jolloin se ja sen jälkeen peleistä. Ja vastaajat osakin löytää, että ne hyvin samantyyppisiä ikärajat. Ja ehkä sen puolesta sit tunnistuminenkin oli hyvin vastaavaa, eli 8% lähes 90, siinäkin sanoin, että on 18, 3/4, 7, 12, 16, ja nyt tämä on 3 tai sallittu ikäraja, niin siihen se meni tuonne samaan kuin muutkin. Ehkä sen kuvaohjelmien jälkeen sitten. Myös tässä tunnettuus oli parantunut edelliskertaan nähden, mutta muuten sitten taustatekijöiden perusteella hyvin pieniä eroja iän tai sukupuolen mukaan.
Sitten taas näistä elokuvien, TV-ohjelmien ja pelien kuvallisten merkkien osalta. Näistä me kysyttiin siihen tapaan, että nyt kun tämä kysyttiin internetin kautta, me pystyttiin esittämään tällä kertaa nämä symbolit. Eli kysymys meni siten, että lukisymboli kysyttiin vastaajilta, esitettiin vastaajille näytöllä ja kysyttiin, että tunnistatko kyseisen merkin. Ensin kyllä ei kysymys, ja sen jälkeen jos tunnistat, niin mitä se tarkoittaa se kyseinen symboli. No, näiden ensimmäisten merkkien osalta se oli hyvinkin korkealla tasolla ja parantunut aikaisemmasta tunnistaminen 87% kaikkein korkein, eli tämä sisältää väkivaltaa. Sen osalla meni aika lailla pääosin oikeinkin tulkinnat merkistä, jos siis saattaa olla hieman vaihtelevia, että puhutteko väkivallasta vai jollain muulla samansuuntaisella termillä. Samoin tässä sieltä seksiä symboli, 79% osasi sen oikeaan suuntaan merkitä. Siinä oli myös hieman vähän vaihtelevasti, millä termillä sitä kutsuttiin. Mutta tai missä on hämähäkki, voi aiheuttaa ahdistusta, symboli 69. Siinä oli enemmän sitten liki kolmanneksella vähän hakemista, tai parempi sen tunsi, ja sitten ne, jotka sen tunsivat, saivat tuntemansakin, niin siinä oli erilaisia termejä, saattoi olla jännitystä, kauhua, pelottavaa, tämän tyyppisiä mainintoja siitä. Sitten viimeisenä taas sieltä päihteitä, 80% sanoi tuntemansa sen, niin siellä oli kanssa pääosin kyllä oikein, lisäksi saattoi olla sen tyyppisiä, että sitä kutsuttiin tarkemmin huumeeksi tai sitten jotain muutamat vastaajat kytkivät sen sairaalaan tai johonkin sellaiseen, mitä ihan suoraan siihen kohdistunut, mutta pääosin kuitenkin päihteisiin sitä. Sitten erityisesti neljä symbolia, jotka liittyvät peleihin. Niistä nämä kaksi ensimmäistä, eli pelissä on tämä sopimatonta kielenkäyttöä. Se meni hyvin samaan kuin ne aikaisemmatkin, 71%. Ja sitten tämä symboli, missä sisältää uhkapelin houkuttelevia elementtejä, 63%, sekin oli kuitenkin valtaosa sen osassa nimetä. Näissä kahdessa ensimmäisessä ne luonnehdinnatkin meni hyvin, hyvin oikeansuuntaisesti. Uhkapelaaminen, arpapelit, pelaaminen, pelit, peliriippuvuus, tämän tyyppisiä termejä siellä. Mutta sitten kaksi viimeisintä merkkiä, niissä oli enemmän ongelmia, tai harvempi osasi sanoa, että tuntee merkin. Eli 39% voisi sanoa tästä ostoja pelissä merkistä, joka muutenkin on uudempi merkki. Ja toinen oli sitten syrjintää merkitsevä symboli, niin 38%. Eli niissä valtaosa ei osannut sanoa suoraan, mikä merkitys. Mutta kuitenkin tästäkin 39% ostoja pelissä merkitä, siellä oli hyvin vaihtelevasti sitä termiä, suoraan aika harva käytti pelin, mutta siinä oli pelin sisäisiä ostoja, sisältöä, maksullisuus, tämän tyyppisiä termejä. Sitten tässä viimeisimmässä merkissä rasismia, kiusaamista, tämän tyyppistä siellä myös löytyi, mutta sitten siinä saattoi olla hyvinkin vaihtelevasti. Se symboli ehkä oli vaikeampi tulkita, jos siitä ei ollut ihan tietoa, että mikä se tarkalleen voisi olla. No tässä sitten yleisempi kysymys erilaisista tekijöistä. Kun lapsen haluaa katsoa elokuvan, TV-ohjelman tai pelata digitaalista peliä, kuinka tärkeää on tietää seuraavista asioista? Ehkä sellaisena yleisenä huomiona, että kaikki nämä asiat sai aika vahvan tärkeyden. Ei se ole sinistä ja vihreätä väriä, hyvin tärkeä, melko tärkeä. Yli puolet vastasi kaikissa tekijöissä. Vaihdellen täältä, mikä tärkein oli väkivalta, toinen vähiten tärkeä tupakointi sillä välillä. Eli hyvin erilaiset tekijät. Mitä pidetään tärkeänä, vanhemmat haluaa tietää niistä, mitä lapset, minkälaisia sisältöjä lapsilla tulee vastaan. Erilliskertana hänen tärkeimmät on säilynyt ennallaan, siinä ei suurta muutosta ole tapahtunut. Että ehkä sen lapsen iän mukaan sen verran, että jos jältää vanhemmat lapset, niin heidän kohdaltaan vanhemmat eivät tienneet aivan yhtä tärkeänä sitä tietämistä kuin sitten pienempien lapsien alakouluikäisten kohdalla. Sitten siis pelien, elokuvien ja TV-ohjelmien sisällöstä keskustelusta, kuinka usein vanhemmat keskustelevat. Useimmat pelit tuonne keskimmäiseen kategoriaan sekä peleissä että TV-ohjelmissa.
Eli joskus vajaa kolmannes keskustelee usein. Ihan ehkä yksityiskohtainen, naiset keskustelivat miehiä useammin näistä TV-elokuvaohjelmista lasten kanssa, taas miehet sitten. Meillä tuli useammin pelien kohdalla keskusteluja siinä sinnekin tasaväkisesti. Ja aikaisempaa kertaa nähden 2013 selvitykseen, että sellaisen positiivistakin, tai jopa harvempi, meni tänne kohtaan, että ei lainkaan ole keskustellut. Se oli vähentynyt edelliskerrasta. Ja sitten suhtautumisesta ikärajoihin. Sellaista kysyimme myös, että miten vanhemmat suhtautuu siihen, pitäisikö olla pakollisia vai suosituksia ikärajojen. Suosituvaihtoehto oli nykyinen malli, eli ikäjoustoa lukuun ottamatta ehdottomia, kuten nykyisessä järjestelmässä, mikä liki puolet valitsi. Toiseksi suositumpana vain ylimmät ikärajat ehdottomia ja muuten suosituksia. Näiden kahden suosituman tekijän välillä oli sellainen vivahdeero, että mitä vanhempia lapset olivat, niin sitä useammin vanhemmat suosivat vain suosituksia. Ylimmät ikärajat ehdottomia, taas pienempien kohdalla korostui tämä suosituin vaihtoehto, eikä joustan huomioon. Porrastusväliä pidettiin pääosassa sekä peleissä että elokuvissa ja TV-ohjelmissa sopivana. Siellä oli ihan selkeä valtaosa. No sitten mielenkiintoinen kysymys, kun ohjelmat ikärajat tunnetaan varsin hyvin ja paremmin kuin aikaisemmin, noudatetaanko niitä ja missä määrin? Siinä havainto oli, että varsinkin pienempien lasten kohdalla mennään enemmän tänne aina kategoriaan, mutta se tyypillisin on se yleensä jo noin puolet sekä elokuvista TV-ohjelmissa että digitaalisten pelien kohdalla vastasi. Sanoin, että siinä on jonkin verran ehkä sellaista, että sitä katsotaan kuitenkin, pyritään noudattamaan, suhtaudutaan varsin hyvin, mutta ehkä se on hieman sellaista, että välillä katsotaan läpi sormien kuitenkin, että se ei ole pääosin, ei kuitenkaan pidetä aivan tarkkaan kiinni. Sitten Anna. Joo, kiitos Tarmosen. Kiitos. Eli sitten mennään tällaiseen kysymykseen, että onko lapsen ikärajaa kysytty, kun vanhempia lapsia on käynyt vaikka elokuvissa tai ostanut ja vuokrannut elokuvia tai tallenteita kirjastosta. Ja selkeä tulos tässä on, että suuremman osan vastaajista lapsilta ei ole kysytty tai vanhemmilta ikärajaa. Otan heti tuosta tuon seuraavan kalvon, koska siinä nyt on vertailua tähän edelliseen kertaan. Sillä tässä on nyt ihan selkeä tulos siinä mielessä, että tällä kertaa on huomattavasti vähemmän kokemusta siitä, että olisi kysytty. Eli siis on kysytty vähemmän näissä kyseisissä tilanteissa kuin silloin vuonna 2013. Tässä on joitakin sellaisia tavallaan tekijöitä, joita voi tässä taustalla tulkita. Tällä kertaa tosiaan nyt oli vähemmän niitä pienten lasten vanhempia kuin sulla edellisellä kerralla. Se näkyy ensinnäkin siinä, että tällä kertaa useammalla vanhemmalla on kokemusta näistä tilanteista. Ja silti niissä on kysytty vähemmän näitä ikärajoja. Tietysti jos heillä on vähän vanhemmat lapset, niin sitten ei ehkä ole koettu niin tarvetta kuin jos olet pienemmän kanssa liikkeellä. Tässä varmaan myös näkyy tämä mediaympäristön muutos ja tavallaan ne paikat, joista näitä tallenteita ostetaan, varsinkin pelien kohdalla. Tässäkin tämän kyselyn avovastauksissa jo otettiin esille sitä seikkaa, että näissä eri sovelluskaupoissa ja eri suoratoistopalveluissa on näitä erilaisia käytäntöjä riippuen siitä, missä maassa esimerkiksi ne toimii, ja että se ikärajajärjestelmä ei ole yhtenäinen. Eli ne varmaan on niitä tässä taustalla olevia tekijöitä, mutta tosiaan niin hyvin melkoisen pienen osan kohdalta on kysytty asioidessa tai näitä tallenteita hankkiessa ikärajaa. Sitten kysyttiin, minkälaisia tavoja tai mitä kuvaohjelmapalveluita lapsilla on internetissä käytettävissä. Tässä nähdään nyt tietysti ihan selkeää nousua. Nähdään sitä mediaympäristön muutosta, joka on tapahtunut tässä 6-7 vuodessa. Eli nimenomaan varsinkin tuossa kuukausimaksullisten palveluiden käytössä on ollut aivan huima nousu 12% 71% tänä vuonna. Ja mielenkiintoista myös se, että nämä videopalvelut, joihin kaikki käyttäjät voi tuottaa sisältöä, eli niin kuin YouTube tai Vimeo on kaikista suosituimpia ehdottomasti. Toki on myös nämä maksuttomien kanavien netti-TV:t, jotka oli silloin viimeksi se kaikista suosituin, ne on myös edelleen käytössä.
Ja näitä kuvailmapalveluita lapset katsoo kyllä hyvin tasaisesti. Et ihan pienimmät ei ehkä nyt niin paljon katso, mutta et kyllä sitten heti sit tavallaan ainakin 4-vuotiaasta ylöspäin, niin ne on todella vahvasti lasten käytössä kaikki palvelut. Ja tietysti erityisesti just nämä videopalvelut, joihin kaikki voi tuottaa. Ja ne on tietysti just niitä palveluita, joissa ei sitä ikärajavalvontaa ole. No sitten tämmöinen yksi tavallaan vähän tämmöinen välikysymys myös uutena nyt tällä kertaa oli tämä e-sportsin katsominen. Sitä kysyttiin, onko lapset katsonut e-sportsia internetistä tai televisiosta. Ja noin 1/4 vastasi sitten kyllä. Tässä ihan mielenkiintoinen sukupuoliero oli se, että miehet vastasivat huomattavasti useammin, että heidän lapsensa on katsonut e-sportsia kuin naiset. Sitten tämä tavallaan päätös tästä katsomisesta, niin ehdottomasti joka toinen oli sitä mieltä, että lapsi voi katsoa sitä e-sportsia, jos hänellä on itsellä ikää pelata sitä. Mutta sitten vanhempien lasten osalta katsottiin, että lapsi voi kyllä sitä katsoa, oli se tilanne, mikä ikärajasta riippumatta. Mutta joka tapauksessa, jos lapsella on itsellä ikää, niin silloin yleensä saa katsoa. Ja sitten tässä tulee nyt tämä uusi kokonaisuus, joka tällä kertaa oli tätä, siis vuonna 2013 kysytty. Nyt koettiin tärkeäksi kysyä vanhempien näkemyksiä siitä, että miten se median käyttö vaikuttaa lapsiin ja lasten arkeen perheessä. Kysyttiin, onko havaittu seuraavia, tässä on nimenomaan median käytöstä johtuvia vaikutuksia tai muutoksia, sekä positiivisia että negatiivisia. Ja ihan selkeästi näissä tuloksissa näkyy se, että nämä positiiviset vaikutukset korostuu vahvasti. Eniten nähdään, että lapset saa iloa ja viihtyy median parissa ja he oppii mediasta asioita, pitää yllä ystävyyssuhteita olemassa olevia ystäviä ja saa inspiraatiota omaan tekemiseensä. Näistä negatiivisista vaikutuksista viikoittain melkein 40% kuitenkin kokee, että lapsi haluaa käyttää häiritsevän paljon internetiä. Se on tietysti sellainen tulos, jonka me kaikki vanhemmat hyvin voidaan tunnistaa. Ja se on näistä negatiivisista vaikutuksista se ehdottomasti yleisin. Mielenkiintoista on myös se, että 4-6 ja 7-11-vuotiaiden osalta niin kuin sekä nämä positiiviset että negatiiviset vaikutukset oli yleisimpiä. Ja sitten mitä tulee tähän tavallaan median käytön kaikkiin negatiivisimpiin puoliin, niin noin 14%, se onkin tuolla seuraavalla kalvolla itse asiassa, noin 14% vastaajista ilmoittaa, että heidän lastaan kiusataan internetissä kuukausittain. Et se oli tavallaan se harvinaisin, mutta kuitenkin sekin on ihan liikaa. Sitten vielä tavallaan näiden yksilöityjen vaikutusten lisäksi oli tällainen kysymys tästä median käytön kokonaisvaikutuksesta. Ja tässäkin näkyy tämä, että ehdottomasti se median käytön nähdään olevan hyvin positiivinen asia siinä lasten elämässä ja perheiden elämässä. Eli erittäin positiivinen, melko positiivinen, 63% yhteensä. Ja tässä vähän sitten verrattiin sen edelliseen taulukoitiin ristiin tuon edellisen kysymyksen kanssa. Ja tietysti niin kuin on ymmärrettäväkin, että ne vanhemmat, jotka näkee tämän median käytön kokonaisvaikutuksen positiivisena, nehän näkee niitä positiivisia vaikutuksia siellä enemmän ja vastaavasti. Ne, jotka näkee tässä tämän median käytön kokonaisvaikutuksen melko negatiiviseksi tai negatiiviseksi, niin heidän lapsensa on sitten kokenut sitä kiusaamista siellä internetissä tai heillä on jatkuvasti ristiriitoja tästä liiallisesta käytöstä. Mutta muuten tässä ei ollut niin kuin lapsen ikään tai niin kuin vanhempien ikään tai sukupuolen nähden ei ollut juurikaan tässä eroja. Ja itse asiassa nyt me ollaan jo tässä meidän viimeisellä kalvolla, eli tässä oli nämä päätulokset ja tosiaan lisää voi sieltä raportista lukea, joka löytyy sekä sieltä Kavin että meidän Kukoren verkkosivuilta. Mutta tässä toi vielä niin kuin yhteenvetona todeta sen, että siis nämä kuvaohjelmien ja digitaalisten pelien ikärajat ja sisältösymbolit tunnetaan tosi hyvin ja niitä pidetään tärkeänä. Ja nimenomaan tässä voi nyt todeta vielä se, että tuo pelien ikärajatuntemus on kyllä lisääntynyt aivan huomattavasti, että näkee, että pelit on tullut ihan todella vahvasti osaksi perheiden arkea ja ikään kuin peliin liittyvistä ikärajoista ja sisältösymboleista ja käytännöistä osataan myös muodostaa mielipide huomattavasti useammin kuin silloin vuonna 13. Et näkee, että tämä järjestelmä koetaan tavallaan sen oman vanhemmuuden tueksi, sitä pidetään hyvänä ja sitä näitä käytäntöä halutaan noudattaa. Ja mielenkiintoista mun mielestä myös on se, että suhtautuminen median käyttöön on kylläpä ehdottoman myönteinen. Ja sitten näkee täällä taustalla kyllä myös nämä mediaympäristön muutokset, tietysti nämä suorat tulokset siitä, miten nämä maksulliset kanavat, tilausohjelmapalvelut, videojakoalustat on tosi ahkerassa käytössä.
Ja ne varmasti näkyy täällä, esimerkiksi minun tässä ikärajojen valvontaan liittyvässä kysymyksessä, ne on siellä taustalla mukana. Ja tässä nyt sitten onkin mielenkiintoista nähdä, miten se tulevaisuus sitten tuo tullessaan näiden perheiden käytäntöjen osalta. Ja nyt kun tulee tämä audiovisuaalisten mediapalveluiden direktiivi, jossa myös nämä videojakopalvelut sitten velvoitetaan sellaisten suojeluun, mitä se sitten tuo tavallaan näihin perheiden käytäntöihin tulevaisuudessa. Mutta kokonaisuudessaan me kyllä nähdään, että siis nämä tulokset on niin kuin tässä haastavassa media, jatkuvasti muuttuvassa mediaympäristössä sinänsä positiivisia, että vanhemmat näkee sen lasten suojelemisen tärkeyden ja toisaalta ne median positiiviset vaikutukset. Se on semmoinen ihan hyvä kombo mun mielestä kuitenkin tässä mediaympäristöhaasteessa. Tuolta striimin puolelta sellainen kysymys, että muistatteko, minkä ikäisten lasten vanhemmat alkais mieluiten suosia niitä suositusikärajoja eikä velvoittavia ikärajoja? Sulla olikin Ari, se on siellä varmasti niin kuin vanhimmassa ikäluokassa, eli se 16-18 siellä niin kuin myöhäisteiniässä. Meillä oli luokiteltuna kysytty ne iät tässä, jolloin ihan tarkkaa ikävuotta siihen ei pystytä sanomaan, mutta siellä sitten teiniään yhdessä vaiheessa ennen kuin alkaa olla aikuisuudesta vähemmän. Oliko muita kysymyksiä? Okei, selvä. Sitten meidän osalta kiitos paljon. Ja jos nyt vielä sitten tämän jälkeen tulee jotakin kysyttävää, niin voitte olla suoraankin meihin yhteydessä ja palata asiaan sitä kautta mielellään ollaan. Vastaillaan. Kiitos. 12, 10 ja 3-vuotiaiden lasten isä Mikko Alava kertoo heidän perheensä arjesta kuvaohjelmien ikärajojen parissa. Arjessa pyritään varmaan sovittelemaan näiden ikärajojen kanssa just siinä suhteessa, että meillä on 3 lasta ja ne on hyvin eri-ikäisiä, että jos me yhdessä katsotaan jotain, niin sitten yritetään ottaa huomioon sitten tämän pienimmälle, että ohjelma olisi pienimmälle sopiva. Kuinka tietoisia kouluikäiset lapset sinun kokemuksesi mukaan ovat kuvaohjelmien ikärajoista? On vähän autonomisempia ja että katselee silloinkin, kun ei ole vanhemmat kotona, että siitähän ei sillä tavalla ihan täyttä tietoa ole sitten vanhemmilla, että mitä esimerkiksi katsovat YouTube-videoita tai tälleen, mutta kyllähän niitä on yritetty meillä niin kuin noudattaa. Olen kyllä huomannut, että vanhimman kohdalla, esikoisen kohdalla se meni niin kuin tarkemmin näiden suositusten mukaan, mutta sitten pari vuotta nuoremman pikkuveljen kohdalla, niin on varmaan meidän vanhempien linja sitten kyllä vähän joustanut, että näin. Ehkä jos arkea vielä ajattelee, niin tämä voi olla sulla siellä joku kysymyskin, mutta sellainen tietynlainen sosiaalinen painehan sitten on niin kuin tulee kavereilta ja koulusta, että jos joku tietty ohjelma tai peli on sellainen, mitä on paljon kaverit kehuu, niin sitten on paine, että sitä saisi itse niin kuin myös katsoa, että kyllä siinä sitten keskusteluja käydään ja mietitään ja näin. No kyllä meillä sellainen perusohjeajatus on, että lapset itse noudattaisi niitä ikärajoja. Että, sitten jos on semmoisia, mitkä ei mitä haluaisi tehdä, mutta ei niin kuin oma ikä salli, niin sitten niistä sitten pitää neuvotella tai jotain Harry Potteria katsottu niin kuin perheenä yhdessä sitten. No siinä ei ole kyllä nuorin ollut sitten enää mukaansa Harry Potterissa, että sillä on ollut sitten jotain muuta tekemistä joko toisen vanhemman kanssa tai päiväunien aikana tai jotain niin kuin tällaisia ratkaisuja ollut kyllä, mutta no kyllä mun mielestä ne aika hyvin tietää, mikä se ikäraja on, että toki se on sitten eri asia, että kuinka he on niin kuin halukkaita sitä sitten ikään kuin kunnioittaa tai noudattaa, mutta mun mielestä ne aika hyvin kyllä tietää, että onhan aika selvästi niissä kerrottukin, että luulen
tämä on niin kuin isän luulo, että se on aika tuttu heille. Ainakin meidän perheessä niistä on myös keskusteltu, ja mikä se on se ikärajan idea, että ne ei ole niin kuin huvin vuoksi, vaan että kyllä siinä on jotain niin kuin perusteluita aina, että miksi niitä on. Nuorempana ainakin meidän lapset ei edes halunnut katsoa kyllä mitään niin kuin, ikään kuin pelottavia ohjelmia. Se on siinä mielessä ollut ehkä aavistuksen helpompi kuin sitten joissain kodeissa tai perheissä. Miten ikärajat näkyvät arjessa? Mä luulen, että meillä on ollut ehkä aavistuksen, niin kuin, tai me ollaan ehkä sen haitarin siellä vähän niin kuin tiukemmassa laidassa, ei me mitään hirmuun niin kuin supertiukkoja varmaan olla, mutta että kyllä kaveripiirissä on niin kuin, ikään kuin löysempääkin tai tulkintaa ja linjaa, että tässä kun puhutaan, että kaveripiiristä tulee painetta, mutta toki se on myös vanhemmuudelle, se on vanhemmille aikuisille yhtä lailla kova paine siis tämä keskustelu ja niin kuin lasten kanssa. Ja joskus on kyllä kyselty ja mietitty siis, että onko joku tietty peli semmoinen, mitä niin kuin muissa perheissä saadaan pelata, niin siis toisten vanhempien kanssa on niin kuin viestitelty ja kyselty ja ehkä mietitty vähän sellaista yhteistä niin kuin linjaa. No niin, olemme kuulleet perheiden ikärajatietoisuudesta sekä tilastollista tietoa että tarkemmin yhden isän kokemuksista. Nyt kanssani keskustelua jatkavat toiminnanjohtaja Ulla Siimes ja erityisasiantuntija Hanna Happ. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Jos aloitetaan ensi Ullasta, mikä sun mielestä oli tämän uuden julkaisun kiinnostavin tulos ja miksi? No mä jotenkin ajattelin, että nämä tuntui kauhean tutuilta nämä tulokset, eli sillä tavalla kuulostaa siltä, miltä ne kuulostaa meidän Vanhempainliiton toiminnan arjessakin. Eli kun me seurataan lapsiperheiden arkea, niin tältä se näyttää siellä lapsiperheiden arjessakin. On tietenkin hienoa, että nämä ikärajat tunnetaan ja että niistä ajatellaan, että ne on tärkeitä ja niitä kohtuullisen hyvin myöskin noudatetaan. Ja sitten se, mikä oli minusta kauhean positiivista, on se, että niistä keskustellaan lasten kanssa. Riippumatta siitä, minkälainen se perhe on, että tässähän tuli esiin, että perheiden taustalla ei oikeastaan ole merkitystä. Ne tulokset oli hyvin samankaltaisia, riippumatta tosiaan perheen taustasta, niin se on minusta myöskin positiivinen asia. Kaikissa tai monissa perheissä näistä asioista kyllä keskustellaan. Ehkä se, mikä mua edelleen yllätti, oli se, että se television rooli on vieläkin niin vahva, että mä olin jotenkin omissa ajatuksissa ajattelin jo, että nämä muut palvelut on ajaneet television ohi, mutta näin ei sitten tämän perusteella olekaan. Ja sitten ehkä se, mikä niin kuin jäin pohtimaan, on se, että nämä suoratoistopalvelut ja niin kuin internetin kuvaohjelmapalvelut, ulkomaiset palveluntarjoajat, niin niiden käyttämisessä se ikärajojen valvonta on tosi vaikeaa perheissä. Semmoisia ajatuksia päällimmäisenä. Kiitos. No Hanna, mikäs herätti sun kiinnostuksen? No toki ilahduin noista samoista teemoista, että ikärajat tunnetaan aiempaa paremmin ja vanhemmat tosiaan pitää ennakkotietoa näiden ikärajojen perusteena olevista sisällöistä tärkeänä. Ja se, että vaikka nuo ikärajattomien palveluiden käyttö ei ole lisääntynyt, niin ei ole myöskään sellaista kyynistymisefektiä, vaan ikärajojen kannalla oli pääasiassa niin kuin kaikki. Ja jos mennään vähän niin kuin syvemmälle sinne tutkimustuloksiin, niin sitä jäin itse miettimään, että 2/3 koki, että heillä on riittävästi tietoa ikärajoista, mutta sitten taas siellä niin kuin tiedonhaluisten ryhmässähän korostui nimenomaan sellaiset ihmiset, joilla oli ollut jonkunnäköisiä ongelmia tai haasteita siinä lasten kun median käyttö arjessa. Ja sitten vielä sieltä semmoisena detaljina, että tämmöinen niin kuin kaikkein tiedonjanoisin ryhmä oli 4-6-vuotiaiden lasten isät. Ja silleen, niin kuin tässäkin kysyttiin näistä median vaikutuksista, niin toi lapsiryhmähän tulee sikäli ymmärrettäväksi, että ton ikäisten lasten median käyttö niin kuin näkyy ja kuuluu siellä arjessa sekä hyvässä että pahassa. Että siellä oli 59% medialähtöisiä leikkejä viikoittain, mutta sitten taas 1/3 vanhemmat raportoi viikoittain tällaista niin kuin levottomuutta tai aggressiivisuutta median käytön päättymisen jälkeen tai sitten jopa 1/5 koki, että lapsen unenlaatu tai määrä häiriintyy viikoittain, mikä on tietysti aika paljon ja ymmärtää, että siitä tarvitaan tietoa, mutta että mistä se mahtaa johtua, että nimenomaan pikkulasten isät tarvitsevat lisää tietoa, että näkyykö se jotenkin siellä Vanhempainliiton toiminnassa.
No ehkä ensimmäisenä tuosta tulisi mieleen, että tietenkin pikkulapsen lasten äidit on aika usein hyvin verkostoituneet, eli siellä arjessa ollaan tekemisissä paljon muiden vanhempien kanssa, ja ehkä tulee sitten vaihdettua ajatuksia myöskin tämmöisistä asioista, että en tiedä, onko sitten niin, että sitten siellä isät eivät välttämättä samalla tavalla tule keskustelleeksi siinä omassa tuttavapiirissään tai kaveripiirissään sitten tämän tyyppisistä teemoista. Tämä oli ehkä semmoinen ensimmäinen ajatus. Sitten toinen tietenkin niin kuin pohdittava asia, että mikä on esimerkiksi neuvoloiden rooli tai varhaiskasvatuksen rooli, että mehän tiedetään, että se yhteistyö varhaiskasvatuksen ja koulun kanssa, niin se aika usein perheessä jää sen äidin tehtäväksi tai äiti ottaa sen tehtäväkseen kummin päin vaan. Ja jos sitä käydään sitä keskustelua sitten varhaiskasvatuksessa tai koulutuksessa tai vaikka vanhempainilloissa, niin silloin se on sitten usein se äiti, joka saa sen tiedon. Joo, ihan itse asiassa tähän Hannan kysymykseen, niin mullakin heräsi tämä erityisesti tietysti neuvoloista, kun tiedetään, miten suuri osa vanhempainvapaista edelleen on äitien käytössä, niin varmasti suurin osa neuvolakäynneistä on sitten myös sellaisia, mitä ainakin toistaiseksi niin äidit on hoitaneet, ja silloin mahdollisesti sieltä käsin jaettava informaatio on sitten saattanut jäädä myös vaan äidin tietoon. No, meidän näkökulmasta ikäraja ei tosiaan koskaan ole suositus, tai lain näkökulmasta se ei koskaan ole suositus, vaan ammattilaisen huolelliseen arvioon perustuva varoitus siitä, että ohjelma saattaa olla haitallinen tiettyä ikää nuoremmalle, niin mitenkä te toivoisitte sitten, että lapsiperheissä näitä ikärajoja käsiteltäisiin? Aloitetaan vaikka Hannasta. Okei. No, ikärajojen taustalla on tietysti valtava määrä tutkimustietoa sekä median käytön mahdollisista haittavaikutuksista, että lapsen kehityksestä ja kyvystä käsitellä näitä sisältöjä. Ja siellä on niinkin isot arvot kuin lapsen oikeussuojelu ja toisaalta lapsen sananvapaus. Siinä on niin kuin aika tiiviissä paketissa sellaista yksinkertaista ja käyttökelpoista tietoa. Toki samalla sitten jokainen lapsi on yksilö ja kehittyy omaan tahtiin ja reagoi eri tavoin. Toiset on tosi elämyshakuisia ja toiset taas herkempiä eri sisällöille. Tarvitaan myös sitä niin kuin vanhemman herkkyyttä ja kiinnostusta ja keskusteluyhteyttä siihen, että mitä medioita se oma lapsi käyttää, miten hän niihin reagoi. Ja siinä sitten taas tämä jousto antaa sitä varaa 3 vuotta alaspäin 18 lukuun ottamatta, niin miettiä sitä, että voidaanko sitä ikärajasta joustaa. Mutta siinä niin kuin toivoisi, että kuitenkin vanhemmat ymmärtää, että näitä ei ole niin hepposin perustein laitettu ja hyödyntää sitä tämä yksinkertaista turvallisen median käytön työkalua. Joo, se on totta. Mikkokin tuossa videossa sanoi sitä, että he on pyrkineet lapsille tuomaan esille sitä, että ei näitä huvikseen laiteta, vaan siellä on aina syy takana. Jos vielä Hanna kysyn sulta, tuossa oli noita ikärajojen perustesymboleiden tunnistamista oli myös kysytty, niin mitä osaisit niistä sanoa, että miten toivoisit niistä keskusteltaisiin lasten kanssa, koska nehän on lukutaidottomallekin lapselle tietysti semmoinen mahdollisuus tietää. Joo, totta. Toihan on aika mielenkiintoista, että tässä ei tosiaan selvitetty lasten ikärajatietoisuutta, niin tämähän voisi ollakin sellainen joka perheen tämän päivän leikki, kun ne tulee sinne koteihin ihan niin kuin televisio-ohjelmien kautta varmasti päivittää jokaiselle, että kysyisikin lapselta, että mitä hän toi merkki mahtaa tarkoittaa. Joo. Itse huomasin ilokseni, että esimerkiksi monessa ala-asteen oppikirjassa onkin jo esimerkiksi siellä ympäristö- ja luonnontiedon, joka liittyy myös esimerkiksi omaan turvallisuuteen. Monessa oppikirjassakin näitä käydään, mutta se on ihan varmasti semmoinen jatkotutkimuksen aihe ja tärkeä aihe se, että kuinka paljon sitten lapset itse tuntevat näitä. Kyllä mä jotenkin ajattelen, että arkikokemus on se, että lapset aika hyvin tosiaan tuntee ja tunnistaa näitä muitakin merkkejä. Ja se keskustelu oman vanhemman kanssa tietenkin on tärkeää ja varmaan aika arkipäiväistä perheessä. Että sitä, silloin kun uusia palveluita otetaan käyttöön tai uusia katsotaan, että mitä elokuvaa tänään katsotaan, niin mietitään niitä ikärajoja. Ja samalla sitten tulee käydyksi keskustelua siitä, että miksi niitä ikärajoja on olemassa. Että kyllä lapset aika hyvin tietää. Itse mä toivoisin, että vanhemmat myöskin keskenään kävisi paljon sitä keskustelua. Että tietenkin lapset helposti nostaa esiin, että kaverit saa katsoa tai tehdä tai pelata jotain sellaista, mitä meidän perheessä ei saa. Ja se on sitten se vanhemman haaste, niin kuin tässä videossa taisi tulla esiin, että miten pitäydy siinä omassa kannassa, kun lapsi kertoo, että kaikki muut saa tehdä ja pelata sitä ja tätä. Että olisi semmoinen vanhempien yhteisö, jossa yhdessä myöskin käytäisi keskustelua, että hei, olisiko ok, että me kaikki sovittaisiin, että ei oteta tätä peliä vielä tämän ikäiselle käyttöön. Että tavallaan semmoista vanhempien keskinäistä
kommunikaatiota, myöskin ihan tämmöisiä ikään kuin sopimuksia, että ei, annetaanpa tämän pelin vielä olla tai eipä mennä vielä tämän elokuvan katsomaan. Joo, se oli kyllä hyvä havainto Mikolta tuossa videolla, että vaikka usein puhutaan siitä, että ikäraja-asiat luovat paineita lapsille, niin kyllä ne tosiaan luo paineita myös vanhemmille. Ja sitten kuitenkaan toisaalta varmaan harva vanhempi haluaa olla se, josta sitten toiset vanhemmat puhuu, että ei päästetä meidän lasta heille, kun sieltä tullaan aina niin kuin pelästyneenä kotiin tai muuten niin kuin pahalla mielin. Mutta se oli myös tietysti tärkeä niin kuin havainto Mikolta, että kyllä lapset varmaan tuntee nämä ikärajat, mutta se on sitten toinen asia, että kuinka halukkaita he ovat niitä noudattamaan, niin miten vielä tukisit vanhempia tässä kohtaa, että, kun se tilanne on päällä. Kyllä se arkikokemus niin kuin tekee myös sen, että on huomannut, että lapset on myöskin hanakoita käyttämään sitä joustoa. Eli he tietävät kyllä sen jouston mahdollisuuden ja tavallaan se on sitten se vanhemman keskustelun paikka, että jokainen meistä lapsista tai teistä lapsista on erilainen ja sen takia vanhemman tehtävä on huolehtia siitä, että ne rajat asetetaan sillä tavalla, että se on tosiaan lapsen etu ja että lapsi kokee olonsa turvalliseksi niissä mediamaailmoissa, joissa hän liikkuu. Ja kyllä mä näen samalla tavalla kuin Hanna, että se avoin keskustelu sen oman lapsen kanssa on tosi tärkeää, että lapsi ymmärtää, miksi niitä rajoja on laitettu ja miksi minä vanhempana rajoitan tällä tavalla, enkä ota mahdollisesti käyttöön niitä jousteja, mitä lapsi ehkä toivoisi ottamaan käyttöön. Joo, se joustohan ei todellakaan tarkoita juuri sitä, että kaikki 12 elokuvat tai muut ohjelmat olisi kaikille 9-vuotiaille, että jos se näin olisi, niin silloinhan se ikäraja olisi 9 eikä 12, mutta miten sä, Hanna, vielä ohjeistaisit tässä ikäjouston käytössä, kun tämä nyt tässä heräsi, että miten tätä ikäjoustoa on tarkoitettu käytettäväksi ja miten sitä ei ole tarkoitettu käytettäväksi? Joo. No nimenomaan niin, että sen ikärajajouston käytön päätöksen tekee sellainen henkilö, joka tuntee lapsen hyvin, jolloin on niin kuin ajatus siitä, että miten tämä nimenomainen lapsi erilaisia sisältöjä mahdollisesti kokee ja niihin reagoi. Ja toki silloin on tunnettava myös sitä mediasisältöä, että jos puhutaan vaikka pelistä, niin sitten vanhemman pitää selvittää, että millainen peli tämä oikeastaan onkaan ja tehtävä se päätös siltä pohjalta. Sitten meiltä usein kysellään tätä, että voiko ikärajajoustoa käyttää esimerkiksi koululuokissa tai päiväkotiryhmissä, ja siihen meidän kanta on kyllä se, että se yhden aikuisen läsnäolo ei oikeastaan siihen riitä, että tarvitaan tosiaan lapsen oikeasti hyvin tunteva aikuinen, joka voi myös sitten reagoida mahdollisiin ongelmatilanteisiin. Ja tähän nostaa tärkeäksi se, että perheen sisällä vanhemmilla on, jos on useampi vanhempi, niin on yhteinen käsitys ja ajatus siitä joustojen käytöstä, että käydään myöskin perheen sisällä aikuisten kesken keskustelua näistä ikärajoista ja niistä joustoista. Kyllä, ja varmaan sitten on tärkeää myös ottaa tähän keskustelun piiriin isovanhemmat ja kummit ja muut, jotka lasta saattaa sitten hoitaa myöskin, ettei käy sitten sellaista tilannetta, että vanhemmat yrittää pitää tarkasti huolta ja sitten esimerkiksi isovanhempia lapsi vedättää kyllä. Ihan miten sattuu, että kyllä me saadaan kotona katsoa. Kyllä, ja jos lapsella on useampi perhe ja useampi koti, niin että myöskin sitten näiden kotien kesken sitä keskustelua käy. Joo. Onko teille tullut itse asiassa Vanhempainliitossa koskaan esille tällaista vaikkapa, että koulussa tai päiväkodissa tai harrastuksissa haluttaisiin näyttää jotain sellaista, vanhemmat on sitten huolissaan? No itse asiassa ei ole tullut. Mun mielestä tämä, mitä Hanna sanoit, niin se on tosi tärkeä huomioida siellä varhaiskasvatuksessa ja koulussa. Ja mun niin kuin oletus on se, että näin varmasti tapahtuukin, että siitä pidetään huolta, että niistä ikärajoista pidetään kiinni. Ja uskoisin, että siitä hyvinkin syntyy perheiden kesken kyllä keskustelua, jos niitä joustoja siellä varhaiskasvatuksessa tai koulussa käytetään, koska lapset on niin erilaisia. Eli on iloinen siitä, että ainakaan meille ei ole tullut sellaisia yhteydenottoja, että niitä joustoja olisi käytetty. Joo, ja totta kai tässä just ison ryhmän kanssa, jos mietitään sitä toimintaa, niin se jouston ideahan on myös se, että jos nyt sitten on tullut tehtyä virhearvio ja lapsi on vaikka aivan kauhuissaan siellä elokuvateatterissa tai muualla, niin silloinhan se idea on tietysti se, että lapsen kanssa lähdetään sieltä pois. Ja varmaan aika korkea kynnys olisi ilmoittaa 25 lapselle, että nyt lähdetään pois, koska yhtä pelottaa. Ja toisaalta sitten taas yhtä itkevää lasta ei oikein voi myöskään laittaa ulos yksinään sieltä teatterista, että meillä on kyllä sen takia juuri pidetty tämä linja. Ja myöskin sitten se, että
että kuinka nämä lapsetkaan sitten välttämättä uskaltaisi siinä kaveripaineen keskellä sanoa, että tämä ohjelma on mulle liian pelottava tai hurja, niin ei se ole tavallaan lapsen, niin, lapsen velvollisuus sitten näin toimia. Ja no, nyt sitten tämän julkaistun selvityksen perusteellahan tietoisuus ikärajoista on kasvanut ja se on meille suuri ilo täällä, koska meidän yksi tehtävä on tiedottaa näistä ikärajoista ja toivoa, että ne otettaisiin käyttöön. Mutta ihan kaikissa perheissä ikärajat eivät kuitenkaan ole vielä tuttuja tai käytössä niin, että sitä oikeasti sitten valvottaisiin. Niin mitenkäs te ajattelette, jos Hanna vaikka aloittaa, että miten sun mielestä me KAVissa voidaan vielä osaltaan edistää ikärajatietoisuuden lisääntymistä lapsiperheissä? No ehkä se voisi olla yksi semmoinen meidän tiedottamiskärki, että ikärajat on kaikkien yhteinen asia. Eli nythän tämän uuden lain myötä jokaisella kansalaisella on mahdollisuus vaikuttaa ikärajoihin. Myös lapset saa antaa palautetta, jotka voi johtaa ikärajamuutoksiin. Ja toki meidän sivuilta löytyy sitten paljon sekä ladattavaa että tilattavaa tietoa ikärajoista, ikäjoustosta, lasten ja median käytön aiheista, että sillä tavalla nyt ainakin voitaisiin tukea sekä ihan lapsiperheitä suoraan, että myös kaikkia lasten kanssa toimivia tahoja. Joo, ja meidän sivuiltahan kavi.fi-sivujen kautta pystyy tarkastamaan myös ihan yksittäisen ohjelman ikärajan. Että jos lapsi nyt sitten sanoo, että haluan katsoa Harry Potter ja salaisuuksien kammio, niin sitten voi sieltä kavi.fi-sivun ikärajaosuuden kautta käydä katsomassa, että mikä sen ikäraja on ja millä perusteella se ikäraja on asetettu. Ja pelien osaltahan tämä tarkistus tapahtuu sitten yleiseurooppalaisen PEGI-sivuston kautta, mutta sekin löytyy meidän ikärajasivuilta. No, mitä sä Ulla, minkälaisia ajatuksia sulla on siitä, että miten Vanhempainliitto voi tässä tukea kotien ikärajatietoisuutta? No, Vanhempainliittohan toimii siellä pääosin varhaiskasvatuksen ja koulun kontekstissa, eli se meidän ydintoiminta on sitä vanhempainyhdistystoimintaa tai vanhempaintoimintaa. Ja kyllä mä ajattelen, että tämä mediaan liittyvät teemat on vanhempaintoiminnassa jo pitkään ollut semmoinen hyvin suosittu teema, johon järjestetään erilaisia tilaisuuksia. Vanhempainyhdistykset saattaa järjestää vanhempainiltoja, toki usein koulun tai päiväkodin kanssa, mutta yhtä kaikki ovat nähneet, että se on tosi tärkeä teema, josta on niin kuin tärkeää koota vanhempia kuulemaan ensinnäkin tietenkin niitä ihan faktoja, että mitä kaikkea median käyttöön liittyy, mutta toisaalta myöskin mahdollistamaan se vanhempien verkostoituminen ja yhteistyö tämänkin teeman saralta, että vanhemmat pääsee vaihtamaan ajatuksia ja niitä kokemuksia, että miten meidän perheessä toimitaan ja miten teidän perheessä toimitaan. Että kyllä mä näen, että tämä on semmoinen teema, mitä me tietenkin Vanhempainliitossa pidetään jatkuvasti esillä ja tarjotaan vanhempainyhdistyksille semmoisia malleja ja toimintatapoja, joita he voivat siinä omassa toiminnassaan käyttää. Että mediakasvatusta tietenkin on paljon siellä varhaiskasvatuksessa ja koulussa, mutta se ei yksin riitä, eikä me voida kaikkea sitä sinne koulujen ja varhaiskasvatuksen niskoille työntää, että se vanhempien keskinäinen yhteistyö on ihan samalla tavalla tärkeä ja voi tuoda todella paljon siihen mediakasvatuksen lisäelementtiä, kun vanhemmat yhdessä toimivat sen eteen, että kaikki vanhemmat tuntevat ja tietävät, mistä on kysymys, ja pääsevät tosiaan asiantiimoilta myöskin yhdessä keskustelemaan. Eli Vanhempainliitonkin sivulta löytyy ihan tämmöisiä toimintamalleja, että miten voidaan järjestää mediakasvatusteemaisia vanhempainiltoja, tai miten voidaan järjestää vaikka semmoisia vanhempien peliiltoja, missä vaikka lapset esittelee sitten omia, niitä on itselleen tärkeitä pelejä vanhemmille, jolloin vanhemmat pääsee näkemään lasten kautta, että tämmöisiä pelejä lapset pelaa. Eli monenlaisia toimintatapoja löytyy sieltä meidänkin verkkosivuilta. No, osaisitko vielä antaa jotain vinkkejä siihen, miten vanhempien kannattaisi toimia sitten tällaisissa tilanteissa, niin kuin Mikkokin tuossa toi esille, että heillä on vanhin lapsi jo 12-vuotias ja nuorin on sitten vielä taaperoiässä. Niin sehän on aivan eri asia huomioida näitä ikärajoja. Jos on yksi lapsi, joka on 5-vuotias, tai sitten juuri vaikka, että jos on 15-vuotias ja 5-vuotias, niin osaisitko siihen antaa jotain vinkkiä, että miten tällaisessa arjessa tasapainotella? No, se on varmasti jo aika useinkin iso haaste, kun on hyvin eri-ikäisiä lapsia. Tietenkin silloin, kun koko perhe on yhdessä, niin silloin mennään sen pienimmän mukaisesti ja katsotaan tai pelataan sellaisia pelejä, mitkä käy kaikille. Mutta sitten, että vanhemmat pystyisivät antamaan edes pienen hetken aikaa vaikka jokaiselle lapselle erikseen, jotta myöskin sit jokainen lapsi saa pelata tai katsoa niitä ohjelmia, mitkä just hänelle on kiinnostavia, jotka hänelle ikärajan puolesta sopii.
eli mahdollistaa sen henkilökohtaisenkin toiminnan siellä median parissa, mutta tietenkin on selvää, että sitten kun koko perhe katsoo yhdessä tai pelaa yhdessä, niin sitten noudatetaan niitä pienimmän lapsen mukaisia rajoja. Kiitos. Tuleeko teille vielä jotain sellaista mieleen, mitä haluaisitte lisätä tähän? Ja tuntuuko siltä, että olemme puineet tämän selvityksen tärkeimmiltä osin? Ehkä mä voisin nostaa tähän loppuun vielä sen, että kannustaisin vanhempia myöskin semmoiseen yhteiseen rohkeuteen. Että jos mietityttää vaikka se, että oma lapsi käy semmoisessa kaveripiireissä, että kuulee, että siellä pelataan pelejä, jotka ei ikärajansa puolesta sopisi lapsille, niin rohkeasti ottaa yhteyttä niihin muihin vanhempiin ja jututtaa ja kysyä, että onkohan tämä totta, että kuulen lapselta niin tämmöistä viestiä. Että semmoista, mitä Hannakin totesi, on yhteinen asia, että semmoista yhteisvastuullisuutta ehkä kannustaisin ja rohkaisisin vanhempia siihen. Otetaan asioita puheeksi silloin, jos oma lapsen kautta joku asia mietityttää. Kiitos. Mitäs Hanna? No sama oikeastaan komppaa, että sosiaalinen painehan näissä on valtava ja kun lapsethan käyttää just tätä argumenttia, että kaikki muut paitsi minä, mutta että vanhemmat yhdessä sit käy sitä keskustelua, niin kuin tuossa videollakin kuultiin, että miten se oikeasti menee ja millä tavalla voitaisiin sopia sellaisista kaikille kohtuullisista säännöistä, niin se on hieno juttu. Se on varmasti juuri näin ja on kyllä iloinen vielä, että nostit tämän niin kuin pointin esille, että kannattaa selvittää, että onkohan juuri näin, koska kaikki, jotka lapsia arjessa kasvattaa, ne tietää, että välillä saattaa mennä sekaisin sellaiset asiat, niin kuin vaikka, että haluaisin pelata K18-peliä, että onko sitä oikeasti sitten pelattu. Juuri näin. Että juuri sillä avoimella keskustelulla myös vanhempien välillä niin voidaan sitten selvittää, että onko kyse siitä, että toivoo, että voisi pelata sitä kotona ja väittää, että sitä voi pelata kavereilla, vai että onko sitä nyt oikeasti sitten pelattu. Kyllä. Vanhemmatkaan eivät vaan kyräilisi toisiansa ja arvioisi, että muilla on varmasti asiat huonommin. Kyllä. Joo, no kiitoksia paljon näistä monista kiinnostavista näkökulmista teille tässä keskustelussa. Ja tilaisuutemme on nyt tullut päätökseen, mutta ikärajaraportti on luettavissa sekä KAVin että KUPOREn verkkosivuilta. Kiitän myös KUPOREn tutkijoita aiemmasta esittelystä ja kiitos myös kaikille teille striimiä seuranneille. Hyvää päivän jatkoa!